hyvä lapset, että ehdimme vielä vappumarkkinoille. Onko siellä edes mitään kivaa? Mä haluan monsteri-ilmapallon, ei kun mä haluan Batman-ilmapallon. Eikö ole selvää, että koska minä olen vanhempi, niin minä päätän, minkä ilmapallon me ostamme? Lapset, älkää riidelkää. Tulkaa. Minä päätän. Lapset, katsokaa mikä tori! Tulkaa tänne! Hyviä tavaroita, laadukkaita, vähän käytettyjä. Ostakaa tuoli viitosella, tuoli viitosella. Täältä kaiken näköisiä tavaroita. Ouch! Hei! Ostakaa vanhat leluni! Ostakaa vanhat leluni! Haluan niille hyvän kanne erityisesti hella naukalle. Täältä ostakaa vaatteita. Siellä on vaatteita! Mennään ekaksi kirpputorille. Eipäs mennään sirkukseen. Tulkaa tänne ja nähkää maailman ihmeellisemmät temput. Maailman ihmeellisimpiä temppuja. Huijausta! Trapetsitaiteilija tippui ja haluamme rahamme takaisin. Tämä sirkus on sekundaa. No mutta lapset, emmekö voisi käydä kaikkialla, mutta valitettavasti... Topi, niin mitä äiti? Sirkus taitaa olla liian kallis. Mutta voimme käydä vaikka kuppilassa. Mutta käydäänkö ekaksi kirpputorilla, äiti? Joko? Hyvä on sitten. Minä voin tinkiä hinnoista. Mä menen katsomaan leluja. Nyt kuvataan. Millaisia vaatteita sillä on? Kaiken näköisiä. Tässä on tällainen rusetti. Ja sitten esimerkiksi tuollainen panta. Ja ajatko sinä ostaa lasit vai et? Olet ollut tässä jo 10 minuuttia. Mikä tämä sievä laukku on? Se ei ole aito merkkilaukku, mutta haluan siitä 6 euroa. 6. Katsotaan, katson paljonko rahaa minulla on. Maksan 5 euroa. 5 euroa! 5,5. Eipäs vaan 4,80 €. Sinä olet kova tinkimään. Se käy. Kiitos. Arvaa mitä mä ostin, olisiko tällaisen hienon ämpärin. Katso mitä mä ostin, tällaisen hienon laukun. Lapset! Minä en ostanut mitään. Mennäänkö nyt kahvilaan? Joko! Hyvä on. Menen sitten ostamaan ilmapalloja. Tervetuloa kahvila Pirtään! Mustekkalaan. Minähän olen Mustekkalaa, eikä niin? Tuo kauppias on aivan seko. Lähdetään. Mitä haluaisitte ostaa? No niin lapset, mitä haluaisitte ostaa? Onko teillä simaa? Onhan meillä. Minä voisin ottaa yhden siman. Mä haluan jetskiin. Onko teillä päärynäjätskiä? Löytyy sitä. Mä haluaisin ehkä tuollaisen juoman. Selvä, odottakaa hetki. Tässä on juoma. No, tuossa on jäätelö ja minä haen siman. Odottakaa hetki. Upsista. Tässä on simanne.
Se tekee yhteensä 8 euroa. Sinä. Asetetaan syömään tähän. Jee, jätkiä! Jääk, tuo aaminen on älyttävää, Topi. Jääk, sun suusi on ihan jäätelössä. Äiti, Topi kiusaa. Topi, älä kiusaa isosiskoasi. Onpa tämä sima hyvää. Vartin kuluttua. Noin, nyt olemme syöneet. Lähdetäänkö nyt ostamaan ilmapalloja? Okei. Miksi nuo tyypit ovat pyörtyneitä? Eikö ollut sinulle? Katsokaa lapset. Palloja on tuolla päin. Hyvä. Mennään sitten sinne äkkiä. Täälläkö niitä ilmapalloja on? Kyllä, me keijut pidämme tätä paikkaa. Ja millaisia palloja haluaisitte? Tässä on ilmapallovalikoimamme. Isot ovat 9 euroa, 1 kappale, 2 kappaletta 15. Pienet ovat 1 kappale 5 euroa, 2 kappale 7 euroa. Mä haluun tollasen, eiku tollasen. Joo, mä haluun ton. Mä haluun ton. Eipäs kun me otetaan tää. Eipäs kun tää kukka. Eipäs kun toi örkki. Ilmiselvästi. Lapset, katsokaas tuota. Wautsi. No lapset, paljonko tuo iso pallo maksaa? Iso pallo on 13 euroa. Me otamme sen. Minä irroitan sen. No, tässä se on. Annanko minä rahan? Tuossa. Voi, onpas kelloja paljon. Meidän pitää rientää kotiin, lapset. Mutta olipa meillä hauskaa vappumarkkinoilla. Eikö ollutkin? Loppu.